Ei. Sä et just kuvannut. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan taas täällä meidän kotiradalla Viisarissa. Ja tänään me heitetään mullikan haaste, eli me yritetään pelaa perfect roundi. Jokaiselle väylle pitää heittää birdie. Tai vähintään birdie, saa eaglenkin heittää. Ja sit heitetään niin monta uusinta heittoa, että saadaan se birdie siihen väylään. Niinhän se voi olla, mutta onneksi sitä lähti vaan toi kuu. Riittääkö? Tässä on vielä leveä ja pitkä. Riittääkö? Millä te saatte tuon? Se on kyllä hyvä. Antsa. Jätse, korjataan. Sama putti meillä meni. Riittääkö toi? Kyllä se riittää, mennään sille. Mennään sille. Tässä saattaa muuten kestää. Etti aika pitkä itselle. Kyllä. Kohta lasketaan monesti se oli. Mitä pelataan? Kyllä! 10 mullikania. 0 mullikania. Ai ai. Saattaa olla liian pitkä. Sen ei välttis. Ei välttis pääse. Ei mitään hätää, tuolta saa korjata. Joo, hyvä. Riittävä. Se on riittävä hyvä. Mä oon melkein samassa, mutta oon vähän paremmassa. Mä luotan. Että mä saan tuolta. Se taisi olla paljon lähempänä, mutta eipä tähän ollut. Mulla on tässä niinku ihan täydellinen tää mun. No siis lähempänä väylää. Sit pystyy ihan hyvin heittää. Joelilla on tuolla aika paha paikka. Nyt voi mennä paljon mullikaneen. Kelpaako? Kelpaa! Eikä se liike... Voi ei, miten mä tän voin mo? Voi riittää. Se on aika milli ehkä. Tää on paha. Noniin, sit vähän puttailla tästä. Ei tää nyt niin vaikea kai oo. Se on. Linja. Seidiä. Noin. Hyvä ohjella väpällä. Hei flippa, ei tosta ei kyllä saa sisään. Ei saa. On pakko heittää uusi kyllä sitten. Mä en näytä mitä tää heittää. Se on kyllä aika hyvä. Se on hyvä. Pitäis matkia nyt. Tuo on pieni niinku myötätuuli. Joo, mä huomioisin tossa heitossa. Toi riittää. Se on tarpeeksi. Kunhan se pääsee tosta aukosta. Joo, se on sitä aukosta. Se on niinku tarpeeksi. Yksi mulla. Joo, eli meillä on kohta 500 tilaajaa täynnä, että muistakaa tilata kanavassa, ettei ole vielä tilannut. Ja kattokaa myös tää video loppuun asti, että siellä lopussa on sitten pieni yllätys. Mitäköhän tässä olisi matkaa tai 15 metriä? Oho, tarttu käteen. Taas lyhyt. Se on. Yes.
meni vaan 4 mulligania ja sitten se avaus. 5 mulligania tähän väylään. Mitä on mulligania? Se ei ollut kaukana Iiglestä. Näit sä toi Joeli? Se oli melkein kotka. Ei. Tuli logikki. Nyt saatte osumaan. Tipää lumpaa. Toi riittää. Joo. Joku 7 put. Joo, riittää. Mitä tää on? Hyvä. Easy. Paha, koska tosta ei yhtään tiedä, se laivaa. Ei. Siinä on. Miksä teit tulla ekana? Riittäis putterikin, mutta... Mä otan fore tähän käyttöön. Et kyllä yhtään foren mallinen, mutta se toimii ihan hyvin. Suuri pelaaja! Joo, mulla on aika hyvän kikin saanut toi mun. Se tonne ihan vasempaan laitaan osu kikkas vasemmalle, mut sit se jostain pääsi tonne ihan korillua. Tässä on niinku varmaan 5 metriä matkaa. Riittävä. Perfekti. Nyt se onnistu. Tarpeeksi, että mä otan tuon. Ei oo hyvä. Niin muuten menee. Joku 15-10. Noin. Ei ollu ees niin vaikee. Helppo. Ai.
Eli tosiaan se ylös, mistä me puhuttiin, niin mä ajattelin, kun meillä tulee 500 tilaa tosiaan täyteen, vähän ajan päästä, niin jos saisit ehdottaa meille jotain videoideoita siihen, niin sit voitte laittaa tuonne kommentteihin niitä. Ja tykkääkää niin toisen kommenteissa, me nähdään, että mitä te haluaisitte. Ja katsellaan vaikka sitten, kun 500 tulee täyteen, niin katsotaan sitten, mitä tehtäisiin niistä. Meillä on kyllä muutama idea itsellä, mutta olisi kiva tietää, että jos teiltä tulee vielä jotain ideoita. Meneekö läpi? Okei, no toi on niinku toi on tarpeeksi hyvä. Se on. Ei se on tarpeeksi hyvä putki kyllä varmaan. On juu. Tää tuuli tu. Mä en osaa lou. Ottaa kovaa ja keskelle. Yritän nyt. No niin, piti saa. Tuona kali vakaa. Onpa. Koottaa tähän yksi testi. Voi laittaa kameran pois kyllä päältä kohta. Kierro putti. Kaali. Riittääks toi? Voi riittää. Läpi. Kovan paikan tulee onnistutaan riittävän hyvin. Ei. Sä et just kuvannut, kun mä laitoin kiekon tänne sisään. Eh. Et kuvannut. En. Nyt mä kuvaan. Laitan uudestaan. En mä saa sitä enää tonne. Joo, en mä. Toi lasketaan. Joo, joo. Sä et vaan. Kamera me sieltä taaskaan hereillä. Mä sanon kohta. Joo. Noin. Se oli ihan hyvä heitto, mutta onhan se autossa. Se on ihan hyvä heitto ja se ei oo autossa. En mä pitä se. Ei, se oli lähellä. Ei sekään kautta. No niin. Kolmannella. No niin, eli nyt me ollaan saatu kierros ja kaikki birdit heitettyä ja eli mä selvisin jollain ehkä 70, eli en pysynyt nyt ihan laskuissa mukana, mutta jotain sitä luokkaa oli mun mulliganit. Ja mulla oli, mitähän mulla oli? Sulla oli jotain, yksi siellä se 50. Sulla oli se joku 100. Kyllä mä sitähän niitä putteja siellä tietenkin missään, niin me ei. Joo, mullakin tossa lopussa lähinnä ne tuli puttimisseistä ne mulliganit. Ei oo meidän kiekko. Muistakaa myös laittaa sit sinne kommentteihin niitä videoehdotuksia sitä spessuvideoa varten ja käykää myös katsoa meidän IG. Tilatkaa kanava, jos ette oo tilannut jo ja tykätkää videosta. Niin, miksipä et tilaisi, kun se ilmaista on.